ei se ollutkaan niin. Ei vittu, eikö tuossa purkka? Se on liian pitkälle, se tajuu! Ei se tajuu! Onks se vittu? Laginen paska kuole, saatana. You got it. Double kill. Kuole, perkele. Perkele. Taas perkele. Miten joku vitun perkele kompilaatio on tästä? Noo, no me naamme. Headshot. Oh, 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 jopi alta! Oh. Mennä. Kuole nyt vittu! Noi. Okei, okay, B-kli... Selvä. Viis clear coming. Kuole! Oh! Vittu, triple kill. Kato mennä takaisin sinne ylös vielä. Headshot. Headshot. Löylä. Ei taisi onnistua, en me ainakaan kuule häntä. Onko se yhdellä vai alhaalla? Kyllä, älä. Oi, Aztekki! Oi! Kyllä, niin pitkään kuin me on Jopeen tuntenut, niin se on mun apteekille. Et tykkää sitä minun kentästä. On tää kyllä aika mukava tunnelmallinen. Niin on, tunnelmallinen. Se on se oikea sana. Fuck you! Headshot.